Hei kaikki. Toi mun äskeinen video meni äsken pieleen, se katosi multa. Niin mä joudun kuvata uudestaan jotain. Joo. Siis mä en nyt yhtään tiedä mitä mä selittäisin, kun mä en muista mitä mä äskenkään selitin. Joo. Joo. Niin. Mä sain mun koneeseen tää hiiren, koska mä otin mun pöytäkoneesta. Mulla on 2 konetta. Toi on itse asiassa mun siskon, koska mun toiseen pöytäkoneeseen tuli virus. Niin se on nyt jossain. Olisiko mun veljellä? Koska mun veli korjaa kaikkia semmosia, että se on ollut siellä ainakin vuoden jo. Joten saa nähdä, saanko enää koskaan sitä takas. Niin mulla on nyt toi mun siskoni ja tää mun läppäri. Tää on siis pinkki. Joo. Kerran viikossa Mulla on siis lukittuja tai piilotettuja videoita itsellä. Näin. Häh? Selvä. En ole kyllä koskaan seurustellutkaan, että siis tää mun jotkut videot on mennyt ihan pieleen. Joo, eli toi hyvitysvideo 1 poistettiin. Tai no mä otin sen pois. Miksiköhän? Sitten niin nää bileet. Tää laatu on täyttä kuraa. Joten muutenhan tää olisi teille näkyvissä, mutta kun tää laatu on täyttä kuraa. Kuten näette, niin se menee tommoseksi. Josta mä en todellakaan tykkää, ja ette tekään varmaan tykkää katsoa tällaisia videoita. Ja mulla oli siis tässä speediä jonkun verran. Joo. Ja sitten tämä, minkä mä tein Kristan kanssa, tämä video, niin tää on kans samanlainen. Olen pahoillani kun poistin sen. Tai otin. Me voitais tämä. Oottakaapas. Nyt on taas julkinen. Niin jo, nyt mä muistan miksi mä laitoin tän pois. Koska se mun ääni lähti silleen jännästi pois. Sen takia mulla ei se hauktus. Ei kuulunut se ääni siinä. Voisin niitä lisätä tän. Stylin. Terä vuotaa velkele. Mä en oikeesti keksi näille
nimiä, niin mä laitan vaan piste. Joo. Elikkä siitä mun vuoden vippihöpöttelystä. Niin. En sano, että se on valehteluakaan, mutta en ole valehellutkaan. Niin, kun mulla on synttärit 14.8. Siinä on vielä joku aika. Silloin mä saan vähän enemmän rahaa, että mä käyttäisin joka ikistä penniä, mikä mulla nyt on. Mulla jäisi jonkun verran rahaa vielä, koska tää on nyt 70 ja mulla on jonkun verran rahaa. Niin, mä haluaisin lisää rahaa, niin synttärilahjaksi mä sit saan. Ja mä diilaan äitin kanssa, että mä annan sille, tai se ostaa kortilla mulle ton, ja mä annan sille sitten ne rahat. Sen verran. Mitä se mullekin maksaa? Eli mä niinku maksan äitille takas. Niin. Koska ite mun kortilla ei ole niin paljon rahaa, mä voisin olla silleen suoraan äitin kanssa tekemässä, että me vaihdettaisiin ne rahat mun kortille. Mutta kun mun kortti ei käy täällä, en tiedä miksi. Se kyllä löytyy täältä, mutta sitten kun mä koitan ostaa sille, niin se sanoo jotain outoa. Elikkä sille ei voi ostaa. Niin sitten mieluummin äitin kanssa se juttu. Niin. Mitäs mä nyt tässä? Niin. Mä eilen tänään. Niin laitoin tämän. Niin mä oon piirtämässä vähän samantyyppistä, mutta siinä on vähän erilaisia juttuja. Hiukset on erilaiset, mutta vähän niinku muuten samanlainen. Mä en siis oo tehnyt silleen, että mä vaan pyrin testaamaan. Mä tykkään piirtää ja laittaa niitä talteen, eli en oo pyyhkimästä. Koitan olla semmonen, että ei nyt menisi silleen. Ja kauan tää kuvan. Ei, kun 8 minuuttia. Te kai jaksatte vielä kattoo vähän pidempääkin, niin mennä vaikka rannalle. Oikeassa tämmöisessä niin tämmöisessä kun mä oon siis vielä makoilen sängyllä, niin mulla ei oo sitä hiirimattoa nyt tällä hetkellä sitä jossain. Mulla siis on hiirimatto, mutta mä en nyt jaksanut. Lataaks mulla vai onks niitä tuolla? Onks se Onlis? Mä tiedä. On kai se sitten Onlis. Ei tietoa. Mennään suoraan tohon. Aha. Mennäänpä tolleen päin. Joo. Okei. Selvä.
Joo. Mä sit en oo ihan varma suostuuko äiti siihen juttuun, mutta mä koitan suostutella sitä. Niin. Haukotus. Mä oon miettinyt sitä juttua, että mä laittaisin sen webcamin, mutta kun mä en oikein ehkä mielellään laittaa sitä, koska mä näytän aivan hirveältä, kun mä kuvaan, varsinkin kun on viikonloppu. Mulla ei ole nyt yhtään meikkiä, eikä mulla on hiukset harjattu. Mulla on ihan random vaatteet päällä, koska mä en oo liikkunut mihinkään. Ulkona saatan käyttää tuossa pihalla koirat, mutta en mä sen enempää teekään. Nää viikonloppuisen paitsi riippuu päivästä. Joo, mä varmaan lopettelen tämän videon tähän, joten se ois